Olenko kyllästynyt kieliopin pänttäämiseen ja sanaston opettelemiseen ilman kontekstia ja tuntuu siltä, että mikään ei jää päähän? Turha katsoa kauemmas, koska Ajat-metodi käyttää sinulle kiinnostavaa materiaalia kielen oppimiseen. Ajat on katsomaton kehittämä immersiota hyödyntämä metodi, joka pohjautuu raasti Stephen Krashenin input-hypoteesiin ja SRS:n käyttöön. Positiivisia puolia on muun muassa se, että tämä metodi ei maksa mitään, pitää vaan olla läppäri esim. Metodin suorittaminen on täysin itsenäistä ja materiaali on vapaa-valinnaista. Ja miinuksia on, että tämä vie todella paljon aikaa päivästä, viikoista, kuukausista ynnä muuta ja voi olla hieman yksinäistä metodin luonteen takia. Puhuminen on vähän kinkkinen asia tämän metodin kannalta johtuen käsityksestä, miten kieltä opitaan. Ajat lyhenne tulee sanoista All Japanese all the time, eli tämä on tehty alun perin japanille, mutta suurinta osaa metodista voi soveltaa muille kielille. Ja metodin avulla kieltä ei opita, vaan se omaksutaan katsomalla ja kuuntelemalla autenttista materiaalia, kuten videoita, sarjoja ynnä muuta. Ja omaksuminen tapahtuu, kun ymmärtää viestiä kohdekielellä, eikä ajattele kielen rakenteita erillisinä asioina. Ennen kuin kielen opiskelun aloittaa, on pakko uskoa, että pystyy oppimaan sen kielen. Ja vaikka tämä Ajat on immersio-painotteinen metodi, niin ennen pelkkää immersiota tulisi tietoisesti opiskella kielen perustavat rakenteet, jotta kynnys ymmärtämiseen ei olisi niin suuri kuin jos aloittaisi täysin nollasta. Ja tämä vaihe tulisi kestää vain muutaman viikon ennen kuin siihen immersioon menee täysin. Se materiaali, mitä katsoo, kuuntelee ynnä muuta, niin paras input olisi natiiveille tyylistä, jotta oppisi oikeaa kieltä heti alusta. Ja olisi myös hyvä, että materiaalissa olisi itse tehdyt tekstitykset, eikä automaattiset tekstitykset, jotta niissä ei olisi virheitä. Ja tärkein kuitenkin on se, että on oikeasti kiinnostunut siitä sisällöstä, eikä käytä samalla kun katsoo niin äidinkielisiä tekstityksiä, koska ne hidastaa hyvin paljon oppimisprosessia. Ja on miltei mahdotonta kohdata uusia sanoja sillä tahilla, että ne oppii pelkän inputin kautta. Ja tähän ratkaisuna on tämä SRS, Spaced Repetition System, joka pohjautuu Hermann Ebbinghausin unohtamiskäyrään. Ja siihen SRS:ään voi joko hyödyntää valmiita flashcardeja, dekkejä voi tallentaa netistä, tai sitten tehdä itse luomia kortteja. Ja parhaat kortit olisi lausekortteja, jossa opittava sana tai rakenne on luonnollisessa kontekstissaan. Ja näitä kortteja arvioidaan itse, mikä määrää sitten ne väliajat, milloin sen kortin näkee uudestaan ja uudestaan. Ja suosituin SRS on Anki. Ja sitten kun on aloittanut immersion ja osaa käyttää SRS:ää, niin jatkaa vaan sitä niin kauan kuin haluaa. Jos kieltä haluaa käyttää sosiaalisissa tilanteissa, niin pitää tietenkin oppia puhumaan. Ja tämän metodin mukaan puhumista ei tulisi aluksi harjoitella, vaan kyky puhua tulisi kehittyä tämmöisen prosessin kautta, joka koostuu immersiosta ja SRS:stä, josta tulee kyky ymmärtää. Ja sitten kun saa lisää immersiota ja on kyky ymmärtää kieltä, syntyy kyky tuottaa. Ja sitten kun on kyky tuottaa ja harjoittelee tuottaa, niin sen tuoton hallitsee. Ja tästä on sitten yhden Ajatin käyttäjän video deskissä. Ja sitten metodi sosiokulttuurisen oppimiskäsityksen näkökulmasta. Massa-immersiostrategia perustuu teoriassa sosiokulttuuriseen oppimiskäsitykseen, mutta ne on niin kuin yhden abstraktiotason päässä.
Eli vaikka se kielioppija ei itse ole osana sitä kanssakäymistä, niin se materiaali, mitä katsoo, niin pohjautuu kanssakäymiseen tavalla tai toisella. Kielenkäytön normit ynnä muuta, niin ne voi oppia jatkuvan toiston kautta, vaikka ei itse ota osaa. Toistuvan ja aktiivisen osallistumisen voi tulkita flashcardien tekemisenä ja uusien sanojen merkityksen etsimisenä sanakirjasta, koska nämä johtaa käsiteltävän asian haltuunottoa ja sisäistämistä. Ja pohjimmiltaan tämä metodi perustuu samoihin asioihin kuin mitä Stephen Krashenin hypoteesit käsittelevät. Ja mä laitan näistäkin linkin deskiin. Siinä oli kaikki.